Moikka Sari. Moi Marika. Lähetys käynnistyy. Kyllä, nyt on nauhoitus päällä. Meillä on ihan sairaan mielenkiintoinen aihe, mistä ajateltiin jutella. Niin on, kriittinen ajattelu ja sitten toisaalta se sisäinen, tai ehkä kaiken kaikkiaan siis sisäiset äänet. Niinpä. Joo. Semmoiset, Positiivinen sisäinen ääni ja kriittinen, kriittiset sisäiset äänet, niitähän vaan monta. Niin on, kyllä. Joo, se tavallaan niin kuin, että, tai mitä mekin ollaan monesti puhuttu, että miten niitä oppii ja osaa tunnistaa ja vähän haastaa varsinkin niitä niin kuin kriittisiä ääniä, koska kriittinen ajatteluhan sinänsä on niin kuin tosi hyvä juttu, mutta sitten sellainen itsekriittinen ajattelu ei aina ole kauhean hyvä. Kyllä. Ja ne jotenkin se niin kuin sanoitkin, tavallaan vähän puhutaan niin kuin eri asioista, kun puhutaan tällaista niin kuin kriittinen ajattelu sellaisena, että onko tämä asia hyvä vai paha ja mitä siinä välissä on, tai onko se hyväksi tai pahaksi mulle, ja, tai että mitä eri näkökulmia siinä voisi olla. Ja sitten on se semmoinen kriittinen sisäinen, ehkä niin kuin negatiivinen puhe, joka se ehkä lyö meitä tai pistää meitä vähän alemmaksi koko ajan. Niin. Se on kyllä haasteellista. Mistä sä huomaat sun sisäisen kriitikon? Vaikka mistä. No ei, mutta ehkä se on, joo, mistä mä huomaan sen. No, mä huomaan, että nyt mun kriitikko siellä yrittää vetää nyt jostain narusta, kun itse asiassa kun mun mieliala muuttuu sellaiseksi epäileväksi, epävarmaksi, tulee itse asiassa vähän niin kuin huono fiilis. Miten sä huomaat, että nyt täällä on jotain epämääräistä? Mä mietin tuota samaa, että kyllä se huomaa niin kuin siitä tunnelmasta ja tunteista, mitä on. Että jos on sellainen niin kuin jotenkin riittämätön olo tai sitten sellainen niin kuin joku ahdistus tai sellainen niin kuin kauhea kiire tai että pitää puskea asioita tai just sellainen epävarmuus, niin kyllä silloin siellä on joku sisäinen kriitikko yleensä äänessä. Oh, ja se tunne siitä, että hei, ei tästä tule nyt mitään, tämä ei onnistu, mä en ole riittävän hyvä tai tiedätkö, mä en kelpaa. Onko sulla joku hyvä esimerkki itsestäsi, minkä haluaisit jakaa, mikä on vaikka tällä viikolla tai viime viikolla? Lähiaikoina ollut sulla. Kyllä niitä esimerkkejä aina tulee. Mun mielestä se kans niinku, on hyvä tiedostaa, että meillä kaikilla on niitä sisäisiä kriitikoita. Että ei ne niinku, että jos on vaikka koutsi, niin se ei tarkoita sitä, että mä en ikinä itse niinku tavallaan kohtaa niitä omia kriitikoita. Vaikka kyllähän niitä tässä niinku joka päivä on jossain kohtaa. Joskus enemmän, joskus vähemmän. Mä huomaan, että mulla on niin kuin tällä viikolla varsinkin ollut kaksi sisäistä kriitikkoa äänessä. Toinen kriitikko on, mä kutsun häntä toimitusjohtajaksi, joka on siis tavallaan tässä työssä, kun on yrittäjänä, niin se on niin kuin tosi, tosi tiukka se meidän toimitusjohtaja. Se vaatii ihan hirveästi ja mikään ei riitä ja koko ajan pitää tehdä enemmän. Ja niin kuin se on tosi... siinä on tosi paljon sellaista riittämättömyyttä siinä, että kuinka paljon tekee ja onko se laadukasta ja kaikkea sitä. Ja sitten toisaalta on sellainen joku toinen sisäinen kriitikko, joka on tosi tarkka siitä, että pitäisi ulkoilla enemmän ja pitäisi pitää enemmän itsestään huolta ja pitäisi liikkua enemmän. Ja sekin on sellainen niin kuin, aika kriittinen ääni, että siltäkään ei oikein mikään riitä. Ne on ollut tässä... Kuulostaa vähän sellaisen perfektionisti kriitikolta, kun tämä pitää liikkua urheilla. Joo, toi muuten mikä, just että kun niitä ääniä voi olla erilaisia useampia, niin ehkä hyvä sitä jotenkin korostaa, että sehän on just totta, meillä voi olla niin kuin hyvin, hyvin erilaisia ne sisäiset äänet, ei välttämättä ole sitä vain yhtä ääntä. Mä itse ajattelen, että mulla on tällä hetkellä, no itse asiassa varmaan tällä hetkellä, mun sisäinen kriitikko on niin kuin painostanut mua tällä viikolla niin kuin, vaan niin kuin, tiedätkö, ylisuorittamaan. Itse asiassa se on varmaan se mun ylisuorittaja
tyyppi, tonttu siellä vetämässä naruja. Ja mistä tämä tonttujuttu siis tulee, mä ollaan Sarin kanssa aikaisemminkin puhuttu, mä jotenkin tunnen, että siellä on sellaisia pikkutonttuja, jotka vetelee naruista siellä mun sisällä, mun kriitikot ja kaikki muut tuloisessa sovussa. Mutta joo, siis tämä ylisuorittaja, se siellä niin kuin, että no älä nyt vielä lopeta, vielä yksi webinaari, vielä yksi profiili, nyt vielä, älä vielä lopeta, ja sillä on kyllä semmoinen negatiivinen vaikutus, on vaikea niin kuin päästä irti. Irti ja tarvii jonkun, niin kuin, no ehkä just, että tulee tietoiseksi siitä ja tietoisesti sitten pistää tietokoneen kiinni. Totta. Mikä sun mielestä auttaa niin kuin laittamaan kampoihin sille tai vastustaa sitä sisäistä kriitikkoa? Tietoisuus, että meillä on ne eri äänet ja ne ei ole meidän totuuden ääniä. Tämä on ehkä niin kuin mitä asiakkaidenkin kanssa niin kuin ihan siis tulee kirkkaana mieleen, kun asiakas on sanonut, että mä en ole ikinä tajunnut, että se ei ole mun, tiedätkö, se mun tavallaan sielun sydämen, tiedätkö, mun intuition ja sen aidon oikean ohjauksen ääni, vaan se onkin sellainen, joka piiskaa mua. Se on hyvästä mulle. Musta se on ehkä niin kuin paras kuvaus ikinä. Mutta just se, että tullaan tietoiseksi, niin se on kaikista suurin juttu ehkä tässä, koska silloin me voidaan, niin kuin, mä voin päättää, että mä laitan tämän läppärin kiinni, tai sitten mä voin, tiedätkö, sanoa itselleni, että hei, minä olen tehnyt riittävästi tänään, nyt minä jään lomalle loppupäiväksi. Niin. Niinpä. Ehkä. Mitä sä itse? Mä oon siis kans miettinyt sitä noin, että se tunnistaa ne ajatukset ja että se ei ole niinku se tavallaan oma oikea ajatus, vaan se tulee just jostain riittämättömyydestä tai sieltä suorittamisesta käsin, niin se on tosi tärkeää. Ja sitten se, että on myös tavallaan huomannut, että voi olla itsellensä hyvä ja lempeä ja niinku, että ajatellaan, että tämä riittää, että nyt kello tuli 4, että se mitä mä sain tänään aikaiseksi, niin se riittää. Että tunnistaa niitä molempia ääniä ja niin kuin, on myös jotenkin sinut sen äänen kanssa, että jos se on semmoinen lempeä ajatus itsestä, niin se on tosi ok, että sen ei aina tarvitse olla se kauhea ruoskia, jota pitää kuunnella, vaan sitä lempeätä ääntä kanssa niin kuin saa ja pitää kuunnella ja huomata. Kyllä, ehdottomasti. Mä oon tässä nyt lukenut tosi monta kirjaa viime aikoina. Mä en muista nyt, mistä kirjasta se oli, mutta siinä jotenkin puhuttiin, että oikeasti ne niin kuin kriittinen ajattelu, niin sielläkin on aina se joku tarkoitus jo, että tavallaan niin kuin, vähän niin kuin, että pidä viholliset lähempänä kuin se rakkaasta, miten se ajatus meneekään, niin myös se, että oikeasti pidä se kriittinen ajattelu myöskin, ota se lähelle ja tutki sitä, katso, että mistä se tulee, että siellä jossain pohjalla, taustalla tai sen alla on itse asiassa jotain hyvää, mistä sun on hyvä olla tietoinen. Mä oon paljon miettinyt just sitä, että esimerkiksi nyt, kun meinaa mennä överiksi just niin kuin työnteon kanssa, on paljon sellaisia niin kuin ajatusta vaativia asioita työn alla, ja niistä on vaikea päästä irti. Niin miksi? Mitä siellä oikeastaan niin kuin on sen niin kuin siellä taustalla tai siellä tavallaan siellä alla? Niin. Tämä on paljon miettinyt. Ja tavallaan se niin kuin haluaa, vaikka siinä on taas se perfektionismin puoli ehkä kanssa, mutta että se haluaa myöskin hyvää mulle. Niin. Haluaa saada jonkun asian aikaan, haluaa viedä mua eteenpäin. Että mä voin tavallaan olla kiitollinen, että hei kiitos kun sä teet tämän, mutta nyt sun täytyy jäädä lomalle, koska mä tarvitsin aikaa hengittää. Kyllä. Mulle tulee mieleen siis, mitä sä ajattelet, että onko siellä itse asiassa jotain niin kuin arvoja siellä niin kuin itsekriittisyyden taustalla myös? Kyllä, siis mun mielestä nyt kun noin kysyt, niin siis siellähän ne arvot on siis kaiken meidän tekemisen niin kuin taustalla. Nyt jos ton esimerkin itsestäni otan, että mä haluan mahdollisimman nopeasti ja laadukkaasti tehdä, niin kuin saada kaiken niin kuin aikaan. Siellähän on mun niin kuin sellaisia arvoja, että mä oikeasti haluan tehdä mun työni hyvin ja mä haluan, että se on niin kuin viimeisteltyä.
että se näyttää hyvältä. Jotenkin ehkä siinä on kyse niin kuin myös muiden ihmisten palvelemisesta. Kun mä teen sen hyvin, niin jonkun ihmisen ei tarvitse palata mulle, että hei Marika, huomasitko, että sulla oli tällainen puute täällä. Aivan. Siellä on siis monia hyviä asioita, mitkä mulle on tärkeitä, mutta tässä ehkä nyt kun otit tuon puheeksi, niin just arvoissakin, arvotkin on niin kuin kaksiteräinen miekka. Kun mä palvelen jotain toista, mä saatan tähän hallaa itselleni. Ja meidän on tosi tärkeä olla tietoinen siitä, että hei, tehdään hyvinvointi edellä. Niin kuin itselle, että pitää niin kuin laittaa itse itsensä myös etusijalle. Vaikka kuinka tekisi omien arvojensa mukaan, niin itse asiassa voi uuvuttaa itsensä. Niinpä. Ja mä mietin tätä samaa tuossa niin kuin esimerkiksi ulkoiluesimerkissä, mitä mä puhuin tuossa aikaisemmin, että siellähän on niin kuin tosi vahvasti mun oman hyvinvoinnin tavallaan se niin kuin arvo taustalla. Mutta se sävy, millä se tulee, on sellainen tosi kriittinen ja vaativa. Että niin kuin samaan aikaan mä ajattelin, että mun pitäisi tehdä vielä vähän lisää töitä, ja sitten samaan aikaan silleen, että mun pitäisi olla samaan aikaan ulkona ulkoilemassa, että se olisi niin kuin hyvä mulle. Niin ne asiat voi olla tosi tärkeitä ja hyviä, mutta se sävy, millä se tulee, niin kuin se sisäinen puhe on semmoinen hyvin vaativa ja hyvin kriittinen ja semmoinen niin kuin ruoskiva. Niin ehkä se, niin kuin, ja niin kuin sä sanoit, niin se on hyvä pysähtyä miettimään niitä, että sillä itsekritiikillä on myös joku niin kuin viesti tai tarkoitus, että mitä se niin kuin toivoo mulle. Se sävy on vaan ihan väärä, se lähestymistapa. Että jos olisi joku kaveri, niin en mä niin kuin haluaisi sellaista kaveria, joka koko ajan niin kuin soittaa mulle ja kysyy, että et sä vieläkään tehnyt sitä ja onko se vieläkin kesken. Ja niin kuin haluaisin lempeämmän sävyn siltä kaverilta, vaikka se sit vähän puskisi mua niin kuin tekemään niitä juttuja. Kyllä. Onko sulla jotain keinoja, millä sä saat muutettua sitä sävyä lempeämmäksi? Mä en niin kuin ole huomannut, että mä saan sen itsekriitikon sävyä muutettua lempeämmäksi, mutta mä osaan niin kuin sanoa sille takaisin. Esimerkiksi sille mun toimitusjohtajalle mä saan sanoa, että hei, että mä oon tehnyt tänään jo niin kuin täyden työpäivän. Nyt mä saan niin kuin olla vapaalla loppupäivä. Kyllä, ja sä oot lomalla kanssa. Nimenomaan, toimitusjohtaja, lähde kotiin. Niin, mene kotiin. Joo, ihan loistavaa. Mä rakastan sitä Elizabeth Gilbertin sitä kuvausta siitä, miten hän niin kuin on tällä luovuuden matkalla ja siellä, tai siis hän on autossa luovuuden ja sen oman niin kuin kriittisyyden ja pelon kanssa. Ja niin kuin hän kirjoittaa sen kirjeen. Siis mä rakastan sitä siitä just, että sä olet tervetullut mukaan, mutta hän antaa selkeät ne säännöt ja tällaiset, niin kuin, että mitä se pelko tai itsekriittisyys saa tehdä ja mitä se ei saa tehdä, jotta hänellä on niin kuin, sitten tavallaan hän voi käyttää sitä omaa luovuuttaan. Musta on jotenkin tosi inspiroiva. Ja jotenkin itse kanssa sitä, aina kun tulee noita omia kriittisiä ajatuksia, niin silloin, kun on tavallaan energiaa käydä niiden kimppuun, niin just se niin kuin rajojen asettaminen. Vaikka se kuulostaa niin hassulta, että minä asetan rajoja itselleni, mutta kyllä, sitä tarvitaan. Ja niitä tarvitaan, ja niitä ääniä voi olla niin monenlaisia. Niin ei kun vaan rajat toimitusjohtajalle ja rajat ylisuorittajalle tai ikiliikkujalle. Tai mitä ihan totta. Ja se on mun mielestä hyvä, tuli jonkun kaverin kanssa puhetta siitä, että niin kuin kaikki vahvuudet on lopulta heikkouksia, jos ne vetää överiksi. Niin mä luulen, että monet niin kuin noi itse kriitikon äänet on myös tavallaan, niin kuin, ne perustuu usein vahvuuksille ja just voi perustua omille arvoille, ne vaan menee överiksi. Ja sitten niistä tulee heikkouksia, että jos mä suoritan 24/7, niin ei se niin kuin ole enää hyvä. Kyllä. Hyvä vaan, sitten se on heikkous siinä kohtaa. Kyllä. Minusta on äärimmäisen tärkeää just niinku huomata se, että hei, ne vahvuudet voi myös olla heikkouksia ja itse asiassa toisinpäin heikkoudet. Itse asiassa voi olla vahvuuksia. Musta tuntuu, että usein niinku puhutaan just tästä kriittisistä äänistä ja siitä niinku judgmentista. Mutta miten sitten se oma sisäinen ääni, joka ohjaa meitä hellästi, rakastavasti, huolehtien eteenpäin, meidän aito ääni.
mitä sä ajattelet siitä tai mitä sä haluaisit sanoa? Mä ajattelen sitä monesti sellaisena mun hyvänä kaverina, joka niin kuin juttelee mulle mukavasti ja haluaa mun parasta oikeasti. Ja mä oon huomannut, kun mä oon sitä kuunnellut niin kuin vuosia ja oppinut kuuntelemaan sitä, ja mä oon huomannut, että silloin alussa varsinkin ei sitä ollut ihan helppo kuunnella ja uskoa, koska siinä oli vahvasti sellainen olo, että ei voi olla niin lempeä. Mutta sitten kun on antanut itsensä olla lempeä itselle, niin on huomannut, että sieltähän se niin kuin energia tai semmoinen niin kuin, jaksaminen ja sellainen luovuus ja hyvinvointi ja iloisuus, niin kuin sieltä, ne kumpuu sieltä käsin. Kyllä, joo. Toi on tosi tärkeää. Mä luen itse tällä hetkellä tätä Glennon Doylen Untamed-kirjaa, joka on ihan loistava. Ja siinä hän niin kuin loistavasti, loistava kuvaus siitä, että hän etsi ulkopuolelta vastausta hänen ongelmaansa, jonka hän halusi ratkaista. Ja hän koko ajan kysyi kavereita, googlas, teki kaiken, niin kuin mitä me kaikki tehdään, kun meillä on joku ongelma. Sitten hänen ystävänsä lähetti hänelle postikortin, jossa luki, että, niin kuin, että ole läsnä, pysähdy. Sitten se oli silleen, että niin, näin mun täytyy tehdä. Ja sitten hän, musta oli niin huvittavaa, hän lukitsi itsensä vessaan tai johonkin kaappiin joka päivä 10 minuutiksi, pakotti itsensä pysähtymään, kuuntelemaan ja sanoi, että se oli ihan helvetin vaikea, anteeksi kiroilen, mutta mä tiedän kuinka vaikea se on. Ja kun hän teki sitä pitkän viikon, kuukauden, puoli vuotta, vuoden, hän huomasi, että ei vitsi, niinpä. Sieltä ne vastaukset löytyy. Mun mielestä toi on niin kuin hirvittävän konkreettinen esimerkki multa ihmiseltä kuin itseltäni, koska mä itse kanssa huomaan sen, että mä en ole, sanotaan nyt, että mä oon 41-vuotias, niin ehkä mä oon 39 vuotta hötkyillyt. Lapsena varmaan osasin olla läsnäkin, mutta aikuisiän. Ja sitten vasta kun mä oon niin kuin itse asiassa oman jooga- ja meditaatioharjoituksen kautta oppinut pysähtymään, niin mä oon alkanut kuulla selkeämmin se oman ääni. Sehän yrittää sieltä kyllä epätoivoisesti viitata, mutta kun se kriittinen ääni on niin vahva, joo, niin se niin on sieltä, että okei, ei sitten mitään. Vähän tällä, ainakin itselläni. Ja niin kuin, toi Glennon on niin oikeassa siinä, että se on just niin, että meidän täytyy vaan pysähtyä. Se voi olla vaan, että me hengitetään ja tuijotetaan tai kävellään tai neulotaan. Mutta että me oltaisiin niin kuin läsnä. Se on ihan totta, ja sitten kun se on se niin kuin kriittinen ääni jotenkin niin vahvasti mukana koko elämän, ja sitten sitä on tottunut kuuntelemaan, ja sitten ei sitä välttämättä huomaa, että mikä se ääni on siellä alla, joka on silleen, että eiköhän tämä niin kuin nyt tältä päivältä ollut tässä, ja nyt voitaisiin niin kuin vaikka tehdä jotain mukavaa, niin se ääni on aika pieni. Mä huomasin, mä olin tällä viikolla hierojalla pitkästä aikaa, ja kun siellä ei voi tehdä muuta kuin maata niin kuin sen aikaa, kun se kestää, niin mä huomasin, että mulla oli pää tosi täynnä sitä semmoista niin kuin ongelmanratkaisua. Ja niin kuin ne ajatukset ei mennyt millään siitä pysähtyä. Mutta siinä, kun joutui olemaan pysähtyneenä, niin kyllä ensinnäkin ne huomasi ne ajatukset, ja sitten ne alkoi siitä pikkuhiljaa niin kuin, laimentua. Ja sitten ehti taas kuuntelemaan vähän sitä, että niin kuin, mikä on mulle oikeasti tärkeää, se lempeä kaveri pääsi ääneen sieltä. Kyllä, niin. Mä huomaan ihan saman, kun elämä on aika sellaista, kuitenkin kun on perhe ja lapsia, ja elämä on sellaista kaoottista hetkistä toiseen. Sitten just kun jää joogamatalle, tai oli loistava esimerkki hieronnassa, tai missä tahansa, jos ajaa vaikka yksin töihin, niin usein niin kuin pää vaan surisee. Kun antaisi sen surista, niin sehän tyhjenee. Niin. Kun me ollaan läsnä ja ne ajatukset on siellä, että ai niin tuokin asia, no niin hyvä, antaa mennä, että kauppalista, 100 asiaa tyylistellä, niin itse asiassa se niin kuin rauhoittuu. Ja mä niin kuin itse huomaan, että kun nyt me puhutaan niin kuin äänistä, mutta että onko se oikeasti ääni, mä en tiedä miten sä koet tämän, mutta että mä itse ainakin niin kuin, se mun sisäinen ääni, niin se usein vaan niin kuin, se ei ole ääni, vaan se on tunne,
tai kuvaa tai joku, se kertoo mulle ihan vaikka, että Marika, että nyt sun pitää syödä salaatti, jossa on juustoa ja jotain muuta. Tiedätkö, se on ainakin mulla niin kuin jännästi se harvemmin on varsinaisesti ääni, vaan se on joku tällainen mieleyhtymä jostain. Marika, laita farkut jalkaan. Ja, siis tämmöisiä, ne tulee ihan kaikista asioista mulle ainakin. Joo, kyllä. Nyt täytyy juoda lasi vettä. Se on mulla muuten usein. Marika, sä et ole juonut, juo lasi vettä, juo lasi teetä. Se on vähän väsynyt olo. Pitäisikö sun mennä nukkumaan? Mutta kukaan ei puhu mulle, vaan se on niin. Se tunne tai se joku. Mä en tiedä, miten sä saa, miten sä itse, kun saat ne sun viestit sieltä sisäiseltä äänneltä. Joo, tämähän voi siis kuulostaa jopa vähän skitsofreniselta, niin kuin silleen. Mutta en mä kans niin kuin ajattele niitä ääninä, että ne on enemmän sellaisia, se on sellaista sisäistä puhetta jollain tavalla. Ja musta tuntuu, että se sisäinen kriitikko on, mä näen ne jotenkin sellaisina niin kuin isoina keloina, ajatuskeloina, jotka pyörii koko ajan mielessä. Ja niillä ei ole niin kuin loppua, koska ne vaan niin kuin jauhaa siellä koko ajan. Ja sitten se niin kuin, lempeä kaveri on enemmän just semmoinen, miten mä ajattelisin, että jos olisi lapsia, olisi joku tosi ihana vanhempi, niin miten se vanhempi sanoisi mulle just noin, että sä näytät tosi väsyneeltä, että pitäisikö sun mennä nukkumaan, tai niin kuin, että nyt sä et ole itse asiassa syönyt pariin tuntiin, että otettaisiko välipalaa. Niin kuin, että se on niin kuin sen kaltainen, ei se niin kuin ääni ole, vaan se on ehkä sellainen oivallus, että hei, että mua itse asiassa väsyttää nyt, että mä voisin levätä vaikka niin kuin loppupäivä tai silleen niin kuin tänä iltana tai mitä ikinä, että kyllä. Se on jotenkin semmoinen oivallus. Kyllä, joo, juuri niin. Se on jännä, mä just mietin, että, tai mä kysynkin sulta, miten sä oot vahvistanut sitä sun omaa ohjausta, sisäisen ohjaajan ääntä? Mä luulen, että se on tapahtunut ensisijaisesti niin, että mä oon antanut sille tilaa, koska mä oon jotenkin ollut aikaisemmin tosi sellainen, ja vieläkin se mun toimitusjohtaja on kyllä niin kuin sellainen melkoinen suorittaja, ja niin kuin sitä on tosi helppo mennä sen suorittajan matkassa. Ja sitten kun mä oon lukenut juttuja, ja mä oon jotenkin ollut jossain koulutuksessa ja muualla, missä on puhuttu siitä sellaisesta niin kuin itsemyötätunnosta ja siitä sisäisestä lempeydestä, sit mä oon miettinyt sitä, että miltä se näyttäisi ja mitä jos mä annan sille tilaa. Ja mä oon kokeillut, että jos mä annan sille vähän tilaa, niin miltä se voisi tuntua. Se on niin kuin vaatinut vähän sellaista sen sisäisen lempeyden hyväksyntää ainakin itselläni, että on osannut hyväksyä sitä, että myös se kuuluu päivään, että saa niin kuin olla lempeä itselleen. Kyllä. Miten sä, olisiko sulla joku vinkki tai kaksi. Tämä antaa niin mukaan siitä, että miten antaa tilaa, koska tämä on musta tosi hyvä oivallus. Antaa tilaa sille. Antaa tilaa itselle kaikesta tässä kaauksessa. Mielestäni se pysähtyminen on hyvä. Antaa vaikka 5 minuuttia aikaa sille, että ei tee mitään. Pysähtyy vaan ja on niin kuin läsnä siinä hetkessä. Mitä ikinä siinä hetkessä on. Ja sitten toinen, mikä voi olla aluksi haastavaa, mutta mikä on mun mielestä hirveän hyvä, niin semmoinen niin kuin itsensä paijaus voi olla tosi kivaa välillä. Niin kuin, että miten ajattelisi, että jos olisi vaikka joku koira, niin sitähän paijaisi koko ajan, mutta ei sitä niin kuin itseensä tule paijattua. Niin välillä kun paijailee vähän, niin se on itse asiassa tosi mukavaa. Niin no. Ja tuohon lisään vielä sen, että entäs tarttuisikin niihin, että hei Marika, sulla on jano, no niin, minä juon, hei Marika, sulla on nälkä, minä syön, hei Marika, tarvit tauon, no hei, mä pidän tauon, hei Marika, tanssi, no tanssin, tiedätkö, että kokeili sitä, että miltä tuntuu, kun tarttuukin siihen tunteeseen tai siihen viestiin, mikä sen sisällä on ja mikä sen vaikutus on, kokeilee näin villejä. Kyllä. Mitä sä oot huomannut, kun sä oot kokeillut sitä, tai niinku kuunnellut ja tehnyt, ottanut vettä ja ottanut taukoja?
No silloinhan mä, niin kuin, no mä huomaan, että mä oikeasti, se ääni saa mut huolehtimaan itsestäni. Ja sit mä otan sen aktiivisen roolin vielä siinä. Ja, no jes, mä teen nyt näin, kun kerran mulla on tää mun loistava vinkki. Ja sit toki on niin kuin esimerkki, että no en helvetissä tee niin. Haluan olla tässä, haluan olla vihainen tai kyllästynyt. Tai etenkin mä huomioon, että mä oon kipeä olo. Niin mä haluan synkistä, tai siis haluan jäädä siihen mun surkean oloon. Miten se ei ole ok? Mutta mä huomaan, että se on iso ero, jos mä huolehdin niistä mun tarpeista. Ja kyllä se mun sisin viestittää niistä mun tarpeista. Toikin musta oli ihana niin kuin hali. Hali itsen kanssa tai oman lapsen tai puolison kanssa. Tai hymy itselle tai toiselle. Totta. Se on pieni asia ja kuinka tavallaan sisältä tuleva se oikeastaan niin kuin onkaan. Toi on hyvä. Ja sitten just se, että niinku, et tekee niitä asioita, mistä tulee se semmoinen niinku olo, että olisipa kiva ottaa lasi vettä. Koska se on usein semmoinen niinku pieni henkäisy vain, kun se tulee tavallaan, se, niinku, että sen huomaa, niin että nousisi ylös ja ottaa sitä vettä, koska silloin myös se niinku pääsee vahvistumaan se sisäinen ääni. Koska se itsekriitikko on niin vahva, niin tavallaan silloin, kun tekee myös niitä hyviä ja lempeitä asioita, niin silloin se puoli pääsee vahvistumaan. Ja musta itsestä tuntuu, että se sisäinen kriitikko tavallaan niin kuin heikkenee tai ainakin hiljenee nimenomaan sitä kautta, että vahvistaa sitä semmoista niin kuin sitä kivaa kaveria ja sen ääntä ja tekee vähän niitä juttuja, mitä se toivoo, että mä tekisin. Mistä sä muuten luulet ennen kuin lopetellaan, että miksi se sisäinen kriitikko on niin paljon vahvempi kuin se toinen puoli? En mä oikeastaan tiedä. Mä luulen, että se sellainen riittämättömyyden tunne vaan jotenkin on meissä kaikissa läsnä. Niin kuin enemmän tai vähemmän, mutta mä luulen, että se niin kuin kumpuaa sieltä aika vahvasti, ja kun se on niin sellainen juttu, mikä jostain syystä on meissä kaikissa vahvasti. Ja ehkä se on jotenkin, en mä tiedä, sidoksissa johonkin semmoiseen niin kuin ylipäätänsä selviytymiseen. Jotenkin perustavanlaatuisesti. Kyllä. Niin, mä luulen, että se on niin kuin niin vahvasti läsnä niin kuin jo lapsena ja miten se niin kuin sieltä lähtee sitten meidän aikuisuuteen mukaan se tunne. Kyllä, selviytymisvaista. Jotenkin siinä, niin kuin musta tuntuu, että lapsenahan me, se jotenkin kuitenkin, vaikka meillä on se selviytymismuisto ja se on tosi tärkeä, niin meidän maailman niin kuin katsomus on tosi paljon niin positiivisempi. Ja tosiaan, koska ollaan, lapsena meille ei ole vielä kertynyt sillä tavalla pienenä lapsena ennen koulua sitä, tiedätkö, niitä semmoisia yhteiskunnallisia perheen ystäviä, että kaikkea odotusta. Ja sitten vielä niin kuin, silloin, kun me oltiin lapsia, niin ei edes ollut mitään sosiaalista mediaa. Nythän pienet lapset jo heti on kiinni. Että toltako pitää näyttää ja noin pitää syödä ja tollaisia tavaroita pitää olla ja tolleen pitää pukeutua, että mä näytän tuolta. Tiedätkö, että tässä on niin paljon niitä kaikkia tavallaan tällaisia kerroksia, mitä sitten tulee meidän päälle. Et jotenkin se kuva siitä, että millainen ehkä mä voisin olla tai mun pitäisi olla, tosi paljon vaikuttaa sitten siihen, siihen meidän niin kuin selviytymisajatteluun. Et itse asiassa tulee niin kuin, tähän aika kieroutunutta tavallaan, että mun täytyy olla tietynlainen ja sitten sieltä ne kriittiset äänet helposti just niin kuin saa tavallaan löylyä kiukalle. Ja toisaalta se on myös tosi inhimillistä, koska meillä kaikilla on niitä samoja tunteita. Musta Brené Brown sanoi hienosti, että niinku häpeän tunne on ihmisillä tosi vahva kaikilla. Tai se on niinku läsnä kaikissa ihmisissä ja se on just sitä, että mä en riitä. Ja sitten toisaalta, jos musta tuntuu siltä, että mä riitän, niin sitten se ääni on, että kuka sä luulet olevas, joka on myös se itsekriittinen ääni. Ja musta se on niinku hyvä ajatella myös niin, että se on inhimillistä, vaikkei se ole tavallaan se, mitä haluaisi pelkästään olla. Mutta jos huomaa, että on itsekriittinen, niin, koska itsekriitikolla on myös itsekriitikko, joka on silleen, että et saa olla kriittinen itsellesi,
silleen, että tämä on inhimillistä. Niin, ja se, että me voitaisiin niin hyväksyä kaikki se, tiedätkö. Meillä on siis, onko se nyt joku valtava tällainen vati tai joku kylpyamme, missä kaikki ne tavallaan niin kuin eri tällaiset tunteet ja äänet ja vaatimukset ja hyvät jutut, ne on kaikki siellä, ja toi häpeäisyystä on kyllä niin kuin ihan loistava kanssa. Se on niin kuin semmoinen yksi iso ääni tai niin kuin asia siellä kanssa, että mistä me tunnetaan häpeää ja miten se vaikuttaa meidän siihen toimintaan. Et jotenkin se on yksi tällainen sävy siellä, siellä tota, itsekriittisyyden tavallaan meressä, tai miksi niin se on kuvatakaan. Niin. Tämä on kyllä tosi mielenkiintoista kaiken kaikkiaan jutella sun tästä. Samoin, joo, musta tuntuu, että tästä voisi jutella vaikka kuinka pitkään, mutta ehkä tavallaan niin kuin jätetään se johonkin seuraavaan kertaan. Kyllä. Joo, mutta hei, tota, niin me jatketaan tästä. Kiitos, me oli älyttömän kiva kuulla sun niin ajatuksia oli tästä. Samoin, jatketaan taas. Joo, no niin, moikka. Moikka.